Huomenta vaan, Pirpanat. Meinasin tehdä pirtelöä tässä. Ostin nyt sitten tällaista, kun mä ajattelin, että salipäivinä mun tekee hirveästi jotakin lihaa aina mielini. Ajattelin sitten ainakin salipäivinä kokeilla tätä, niin jos se auttaisi siihen, jos se onkin semmoista proteiinin tarvetta sitten. Mikä himottaa. Joo. Kaupasta Sittarista itse asiassa ostin. Ja tää nyt oli kuitenkin, vaikka tää on suomalaista ja tää on laktoositonta. Ja kyllä tässä on 22 grammaa. Per annosta. Niin, 100 grammassa 43, joo. Eli yhdessä desissä on 22 grammaa proteiinia. Mutta mulla nyt riittää puolikas desi. Tuskin mä sitä hirveästi tarvin lisää, mutta ainakin salipäivinä, jos ajattelin kokeilla sitten. Mitähän tää makso? 17 euroa olisiko ollut lähellä. En tiedä, ehkä sitten voisi olla halvempaa. Siis tää oli halvinta mun mielestä. Joo, heraproteiineista. Ainakin sinne nyt vähän vertailin joitakin muita. Ja itse asiassa oli vähemmän esimerkiksi joku Fast. Mä en muista merkkejä, mutta... Joo, 18 grammaa oli annoksessa. Joo. Että ihan on vertailukelpoinen. Kyllä kai niitä sitten enemmänkin voi olla, jos tilaisi ja muuta ja halvemmalla sais, mutta mä nyt en aio sitä niin paljon käyttää, että ehkä mulle riittää ihan tuosta kaupasta ostaa sitten. Tuo riittää mulle kauan aikaa, jos mä pidän sen poitsolta piilossa. Sehän käyttää se hetkessä. Ostako itse omaansa. Joo. Se kyllä syökin paljon rahkaa. Joo, ja nyt joo. No niin. Ostin myös tämmösen purkin. Liian kallis, 8 euroa Sittarista. Mutta tämmönen kanssa. Mutta kun piti saada heti, niin silloin se piti ottaa just semmonen, mikä löytyy. Tää oli ainoa, mikä mä löysin sieltä. Shakeri. Joka tapauksessa. Joo, mulla ei enää olekaan sitä pussia. Mutta mihinkä mä sen tungin? Ai niin, tämmösen purkkiin mä laitoin. Hampunsiemenjauhoa, jossa on 50 grammaa 100 grammassa proteiinia. Eli enemmän kuin mitä tossa esimerkiksi. Ihanan vihreän ruskeita, että on varmasti muitakin hyviä aineita. Tätä mä laitan tämmösen pari ruokalusikallista ehkä. Maksaahan se tämäkin, tää oli 300, niin tätä oli 600 grammaa siis ja oli 17 euroa. Tää oli 300. Vaihoin eri purkkiin, joo kyllä. Se oli pussissa, niin tästä on kätevämpi ottaa. Tätä oli 300 grammaa ja pikkusen yli 10. Mutta tuotakin vähän lisäksi. Mitäs sitten? Spiruliinaa mä en aio tähän laittaa. Se on kuitenkin vähän eri makusta. Laitetaan tämmöstä.
Tää on miedomman makusta. Tässä on itse asiassa tasa Litlistä. No on tässäkin spirulinaa ja chlorellaa, mutta tässä on myös nokkosta ja vehnä ja ohraorasta. Yleensä mä otan nämä ja spirulina, mulla eri purkissa. Chlorella pitäisi vielä ostaa. Ne on ne. Niissä on kaikkia hyviä aineita. Suosittelen jasmiinalle myöskin muista. Paljon hyviä aineita saa. Ja imeytyy varmasti paremmin kuin purkista vitamiinit. Joka tapauksessa, niin yleensä sitten mä sekoitan tätä vaan vähän sitruunamehua ja vettä. Makuun tietysti saa totutella, jos ei ole merilevää paljon käyttänyt. Mutta tää on, tässä on varmaan sitten enemmän nokkosta ja orasta. Se on halvempaa kuin mitä spiruliinat ja klorellat. Mutta tää jos pari teelusikaa laittaa tänne, niin eipä se sieltä juuri maistu. Joo. Itse asiassa mä voisin laittaa vähän rahkaa sinne. Sekoitetaan nyt ensin vähän se, että ei ole ihan könttinä. Ensin mä en osannut oikein käyttää tätä. Ruisku vähän joka suuntaan, kun ravistelin. Ravistetaan hyvin. Katsokaa miten ihan vihreä. Joillekin tietysti kammotus. Kaikki vihreät. Mutta banaanipirtelöönkin kun laittaa tämmöistä jauhetta, niin kyllä se on vaaleanvihreätä, mutta ei se sieltä maistu mihinkään. Nämä on käteviä kuitenkin talvella, kun eipä ne pinaatilehetkään hirveän hyvin säily. Ne on semmoisia mietoja, mitä voi laittaa. Tietysti voi laittaa persiliaa ja basilikaa ja kaikkia muita tummanvihreitä, mutta ne on taas sitten vähän voimakkaammakuisia. Voimakkaammanmakuisia. Joo, laitetaanpas tänne nyt, kun ostin kerran maitorahkaa, niin tässä ei hirveästi ole makeutta tässä, ja kun mä laitan kaikkea muutakin sinne, niin kyllä mä eilenkin laitoin sinne teelusikallisen sokeria. Vähän vähän taittamaan sitä makua. Sokeri nyt ei tietenkään ole semmoinen optimaalinen, hunajakin tuossa olisi, mutta sehän ei tuon kiinteitä, niin se ei kyllä sinne. Marjajauheet, kuivatut olisi hyviä. Itse asiassa torppareilta saiskin. Siellä oli erilaisia. En ole kyllä nyt käynyt pitkiä aikoihin, että saatan valehdella, että onko siellä enää. Eiköhän. Nyt ei ole oikeastaan muuta kuin. Oho. Mulla on ainoastaan tällaista kuivattua puolukkaa jauhettuna.
100% suomalaista puolukkaa. Sisältää koko marjan mehu, marja, liha, kuori ja siemenet, eli kuitua siis ihan riittävästi. Mutta aitetaanpas nyt sitä vähän se. Kokeillaan minkälainen myrkky tästä tulee. Ei se on ihan kökkäleenä siellä. Pikkusen teelusikallinen riittää. Tämä on itse asiassa aika iso purkki. 70 grammaa, mutta kyllä tämä on aika iso. Riittoisa. Ja ei aina ollut niitä tuoreita, niin sitten joskus on ihan hyvä olla näitä kuivattujakin. Sitten mä annan tän pikkusen aikaa turvota, koska nää kuitenkin on näitä kuivattuja juttuja tässä, niin. Seisokoot hetken siinä ja kohta sitten maistetaan. Niin, nyt se on vähän aikaa muhinut tuossa. Turvun. Maistetaan, minkälaista myrkkyä. Mikäs maku se oli se, minkä mä otin se profiili. Vitsi, mä en muista. Vaniljasta mä kyllä tykkään, mutta mun mielestä vaniljaa ei ollut. Ai niin, se oli maitokahvimakuun. Sitä olisi ollut suklaata ja mitähän muita. Mutta joo, maitokahvi. Oikein hyvä. Joo. Kyllähän sinne vähän enemmän makeutta saisi olla, mutta ei nyt viitsi sitä sokeriakaan oikein laittaa. Puolukka maistuu tuossa ainakin. Joo. Ihan ok. Vähän tää aika jauhomaista tietysti on. Puolukat ja se hampuusiemen jauho. Vähän sama juttu kuin mä teen itse, jos mä teen itse pähkinöistä maitoa. Nehän pitää liottaa ensin ja sitten veden kanssa seuraavana päivänä surauttaa koneella. Mutta ja sitten semmoisen verkkopussin läpite. Mutta mulla ainakin kaikista, se pitäisi varmaan jonkun vitsi juustokankaan tai suodatin pussin läpi tai jonkun, että saat ne pikkuhituisetkin sieltä pois, kun mulla ainakin siitä tulee just tämmöstä, että se, niinku se ottaa tonne kurkkuun sit se pikkunen jauho. Että tässä nyt on vähän samaa varmaan tuossa hampunsiemen jauhossa. Soijajauho voisi olla kanssa hyvä, mutta mun mielestä mun maha ei oikein tykkää soijasta.
Joo. No, se on semmoista. Kaikkia voi testata. Kynttilä.